7246 ja kirjoita viestiin sen otteluparin numero, jonka haluat sunnuntaina nähdä. Seuraa äänestyksen kulkua Hockey Nightin nettisivuilla. Äänestys päättyy lauantaina kello 19. Tulos julkistetaan illan tulosruudussa heti 7 uutisten jälkeen. Ja Veikkauksen päivän pari on ravattu Oulussa. Voittoyhdistelmä on Brave Leader Bossevon Set. Alustava kerroin 15,94. Miesten lentopallon SM-välierässä iskuvolley on voittanut Loimun 3-1. Otteluvoitot ovat tasan 1-1. Tässä urheilut, näkemiin.